täällä Pasi ja tää on tosiaan mun oma kutsu ja tosiaan Nurmijärvi, Lepsämä. Mitenköhän tämä mahtaa tulla? Tässä on uusi radio ja vähän säädössä vielä toivomisen varaa ehkä. Oho 2 Paavo Tyyne kautta Jussi. Mut tulikin 2 Paavo Tyyne kautta Jussi, joten tulikin 2 Arne Viiktori kautta Jussi. Oho Pasi sinne Nurmijärvelle. Oikein hyvin tulee. Ihan tämä Ikomin mittarin mukaan näyttää 5-9, että ihan hyvin morkki antenni sulle siellä ja joo, meillä on täällä kans semmonen, täällä on vähän nuorempaa ja pikkasen varttuneempaa partiolaisia, niin sanotaan tällä hetkellä vajaa 30, että olemme tässä Vantaan radioamatöörien puolesta näille partiolaisille kertoneet vähän myöskin tästä radioamatööritoiminnasta ja mitä ne kuuloja näihin, jota se niin, että sen tyyppistä toimintaa varmaan kuin siellä teilläkin. No niin, enpä pidättele sen pitempään, Pasi. Toivottelen sulle hyviä lauantai-päivän jatkoja 7.3 pökistä. Mitä 7.3 mennessä? Hyvää jotain. Terveisiä. Ottoleikki 2 Paavo Tyyne kautta Jussi ja tässä ottoleikki 2 Arne Viiktori kautta Jussi. 7.3 Pasi ja kuullaan. Joo, 2 Arne Ville kautta Jussi, 2 Paavo Tyyne kautta Jussi. Selvät jutut, Jukka, teitä onkin vähän.